No näitä on molemmissa. Ei mun kun se tuossa oli Rooma toki. Näitä sinne meille. Mistä on yttiläis? Okei. Minä Rooma siinä on. Mä otan Mistä tahto kun minä en hitoksi? Valikeuks mä järä. Kun sitä mainittu kai tätä. Ja vaikka toinen. Ei nyt. Siis. Mä vaan tähän tekemään. Ja siis en mä siis mä löpetän ära. Ja